Joo. Tuossa ollaan metässä. Niin kommea päivä, että eiköhän me päiväkahvit juo jossain. Päiväkahvit juo ja eka meinasin, että keitän kahvit ihan tulistan kanssa, mutta ei se sen verran tuuleksi, että pitää olla vaikka aurinko paistakin, niin vähän parempi keli olla. Ja niin, reppukki jos hyvä laittaa kiinni, niin ei puolet tavarasta tipu niinku Uno Turha Prolla. Tästä on samalla kameran pieniä muutoksia tullut, niin. Huomaatteko te jotta eroa vai ettekö huomaatte? Testaillaan vähän laitteita ja katsotaan mihinkä me sitten saavuttaa. Palliselka kengillä tulin huhtikuun moneskohan päivät omat olla. Jotakuinkin alkupäätäni. Niin. Jos ei kastella kenkiä, niin hyvä on. Mutta etittäpä se kahvipaikka, niin pysytään taas kartalla ajatusten kanssa. Kohta päästään ollaan tuolla kallioiden päällä. Aurinko paistaa tuolta nuin. Niin tuonne jonnekin pitäisi suunnata. Päiväkahville. Te kyllä ehkä korkeavartisemmat kengät hommata tuota. Saattaa vaikka käärmeitä olla, niin ei nauka sen näihin pistä. Tai pistähän se joka tapauksessa, mutta tälleen keväälisin niin saattavat hyvin niin olla kallion päällä aurinkoa ottamassa. Mutta kertokeepas Pohjois-Savon, Pohjois-Karjalan alueelta semmosia käytävä tai mitenkä minä sanoisin, hyviä luontokohteita, reittiä, missä vois käydä vähän seikkailemassa ja ihan päiväreissuja. Mitä vois olla semmosia käymisen arvoisia paikkoja. Joissain paikoissa sitä on tullut käyttyä. Tilkkajärvelläkin, niin sieltä ei tullut video silloin. Siellä on joku sijaisi täydessä touhussa. Joku on pitänyt käydä jo potkaisemassa.
auki. Katsotaan mistä me kahvipaikka löytyisi. Minkäs kohti me oikein istuuttu. Tuolla näyttäisi vähän kyllä avarampaa. Tää ollaan saavuttu no niin, sieltähän se taas tuli. Vähän liian jyrkkään tuossa tuo kahvipaikka, mutta tuolla voisi olla hyvä. Katsotaan mitenkä se pyssyy kallion piellä tämä juttu. Joo. On aika hienot maisemat. Tuossa tulee vähän niinku, mikähän se taiteilija on, niitä kansallismaisema semmonen. En muista kuka se on piirtänyt. Tästä voisi sanoa, että alas on pitkä matka. Ruvetaanpa suunnittelemaan tuossa joku pitää nuotin jo tuohon ei kehto istua, mutta paikka olisi kyllä ihan kiva. Persialunen unohtui. Pitäisikö me vaan tuohon sitten asemojettajat kahton maisemia? Niin myötä näkyyköhän sitä mitään. Vaan päiväkaudet kumminkin. Selkeä työ sillä on nyt maisemia. Mutta kyllä niin matalalla, että en tiedä näkyykö sillä mitään, mutta kallion reuna. Se leviää seuraavassa jaksossa sitten. Ootteko te nähnyt tai siinä vaiheessa kun laitetaan teidät tietokoneelle tai jonnekin katsottavaksi, että tuliko tästä mitään. Saattakohan tuo tehnyt, kun pilveen vettä tuulla. Kesäiseltä ainakin on tulossa. Täällä sitä saattaisi kesällä istua useamman tunninkin.
Ei oo niinku aurinkorannolla, vaan sitten aurinkometässä. No, minä juon joka tapauksessa kahvin nyt rauhassa ja katsellaan sitten uudelleen. Nyt sitä olisi kuule kahviteltu. Jaksatteko te ottaa siellä ruudun sillä puolella? Nyt kun ollaan näin korkealla ja leipäpalaset syöty ja kahvit juotu, niin sitä pitäisi lähteä kampaamaan alas. Alas on hyvä pyöriä, vaikka ei kestä tuosta pyöriä niin monta metriä alas. Tänne kyllä pitää kesäpäivänä tulla ihmettelemään. Piknikille. Täällä joku muukin, mutta pitää ottaa mitään. Kyllä me sovittaan tän. Vesi ehtinyt kulkureitti. Sitten täällä on nämä palesjalkakengät niin tämmöisessä kalliomaastossa niin nämä onkin tosi hyvät. Myöttäilee mukavasti tätä. Kuin se, että olisi jotkut vaelluskengät, niin jos on vaan kuiva maasto, niin näillähän on hyvä täällä mennä. Tai kuiva kallio, mitenkin se sanoo. Märällä kalliolla, niin pysyykö sinne mikään. Teppänen. Tosiaan jos teillä on Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala alueella semmosia hyviä päiväretkikohteita, niin suopi laittu siihen kommenttikenttään sitten. Niillä alueilla nyt pääsääntöisesti tulee pyörittyä. Mutta miksi ei sitten myös muuallakin? Uusia kokemuksia. Pitäisikö menkivät tuohon kahtamassa, mitä siellä näyttää. Joo, näyttää tämmöiseltä. Päästään tuossa kun niin sanotulla hienommalla paikalla, kun sitä on sitä porukkaa ympärillä. Ja hyvä, että on. Luonnossa liikkuminen on aika terveellistä. Niin kaikkea pysty kuvaamaan. Tai pystyy, mutta sitten loppuu ideet, jos sillä rupeaa hyvin paljon ulkopuolisia ihmisiä näkymään. Niin minä tykkään tuusata näitä videoita tälle. Tälleen. Omia polkuja pitkin.
kohtahan se alkaa katiskakalastus. Avovesijutut ja pari verkkoa ostanut tälle kaavelle. Se meni viime kesä vähän. Ei ookin mitään. No silleen, että ruokakalat saa itselleen, mutta periaatteessa ei sitä muuta tarvikaan. Ja sittenhän se ei oo mukavaa, jos menee suorittamiseksi ja kiireeksi. Olisi muuten hyvä riippumaton paikka tossa. Se kun ois vielä niin no kyllä se ilta-aurinko käypi. Ei tässä oikein osaa sanoa juuta eikä jaata, että lähdettiin päiväkahville tänne kuule luonnon keskelle tallustelemaan ja kahtomat miltä teillä näyttää, mutta täällähän on varsin kuiva. Just rupesin miettimään, että kun ei ole lintujen ääniä kuulunut mitään. Heti aloittaa tuulemiset. Et muuten kuuntelekaan. Et varmasti kuuntele. Mikähän siinäkin on? No ei sitä tarvi kuunnellakaan. Karhu kulki sitä kuule kuusen takkoon. Siinäpä sitä ollaankin. Mikä se ukko se sinä oot kulkemaan? No ihan hyvin vois olla. Kyllähän se päästää ihmistä. Todennäköisesti ei tule ikinä vastaan. Mutta ei sitä tiedä, jos se tuo kanta kasvaa, niin villaukselta se ottaa, jos se näkee. Niin on. Kyllä on lohduton näkö tämä kirjanpainaja, mikä pieksää niitä kuusimehtiä. Niin mähän kuuluu kato pystyjä. Ei kun nutulle. Eikä voi tehdä mitään. Mut se on sitä luonnollista kiertoa. Siinä on vähän raivattu, mutta on tainnut kyllä. Niin, no se on pystyyn kuollut eka ja sitten on kuotunut. Niin on. Se tullen kallion päällä ei se tuommoinen pysy ollenkaan
kovempi tuulenmyräkki tullut, niin se nakko vaan se, mutta tuossa kai se meni se polku. Ihan tällä päässä jo paljon selkäkin täällä. En tiedä mitä se on tuolla metään pohjalla sitten. Mitä ollaan tällä kukkulolla korkealla. Pyöristäkausilupaa hakemuksenkin laitoin vetämään ja hinnat on noussut siinäkin. On niillä pojat ja tytöt kuule niin linnulla ja pyöriistellä niin elintaso on noussut kyllä. Varmaan vuokra on noussut kun pitää hintoja nostaa niin radikaalisesti. Vai menneekö sitten ihan hallituksen johtajien palakkoon nekin. Tämä on niin kallis harrastus sekin, että eipä tuonne tehdä sitäkään. Vai siihenkö se tämä yhteiskunta menee? Vihersiirtymä. Vihersiirtymä. Kohta tullaan auton pakoputkesta vaan puhtaita kukkasia ja saippua kuplia. Kirisettää vaan. Mutta eipä siinä sitten mitään. Siitäkin pitää käydä vähän myöhemmässä kusiaspessä. Kyllä. Ei vaan tosiaan niin ei oo pikkulintujen ääniä yhtä. Ei perhana, mulla on niin huono kuulo. Katsotaan No ei täällä kyllä kuuluko. Ei kuulu mitään. Ei voi sitä puhelinsovellusta käyttää, että mikä tirppasee huuttaa sille jalkajaoksella heiluttelu ja huutaa sille. Tai sitten minä en vaan kuule. No nyt kuuluu. No ei kuulu mitään. Joo. Eiköhän tämä höpöttely jättää, kun minä suunnistan tuonne autolle ja lyhyen tämä erämaan matkailupaketti. Kompuraan tältä alas. Niin on. Katsotaan sitten kohta se alkaa katiskakalastus. Jos viime vuonna ei keritty siihen ahveneen kuin tuo homma. Se luiskahti se viikonloppu mennä yli, milloin se olisi ollut. Niin. Jospa tänä vuonna olisi vähän parempi tuuri. Minnekin nämä portaat viipi? Niin. Joo. Katsotaan mitä keksitte ja tehdään video sen mukaan, kun kiinnostusta on ja jaksamista ja aikaa ja jotta järkevyys saa aikaa, mutta nyt on uusi ulkoinen mikki. En tiedä miten tämä toimii, mutta äänen pitäisi olla kaiken järjen mukaan
vähän paremmin kartalla. Ei muuta kuin palatta seuraaviin retkiä, hetkiä. Semmosta. Se on morjes.